Joulukuun 24 eri päivänä meidän maailmaan ilmestyi aina uusi lahja, joka me käytiin päivittäin avaamassa mun 10-vuotiaan siskonpojan Kasperin kanssa. Jokaisesta me tein minuutin mittaisen shortin, jotka keräs kovasti suosiota, mutta on kyllä sanomattakin selvää, että minuutin mittaisiin shortteihin ei paljon mahdu, joten vaikka sä olis nähnyt ne kaikki, sulle jäi silti paljon hauskoja juttuja näkemättä. Ja kyllä, vaikka tää video on siis joulukalenteri, voidaan katsoa ihan milloin tahansa vuoden ympäri. Mut nyt sä siellä hei, ota hyvä ja rento asento ja nappaa vaikka vähän jotain herkkuja messiin ja nautit tästä yli tunnin mittaisesta Minecraft-jaksosta numero 20. Ja muista, sä voit katsoa tämän video osissa, jos tunti on vähän liian pitkä aika. Nauttikaa. Joulukalenteri luukku 1. Kassu, mä kävin täällä maassa ja kato mitä tänne on tullut. Moi, tässä Aino. Hyvää ja alkanutta joulukuuta. Menkää rappusen pitkin alas ja seuratkaa kylttää. Kassu, lähdetään tänne alas. Mä veikkaan, että se johdattaa tänne joulumaamaan. Kuulin, että viimeisin Minecraft-jakso meni vähän pipariksi. No se tosiaan meni. Kun meni, menetitte tavarat mun trapin takia. Joo, pitää paikkansa. Mistä menee vettä? Joten ajattelin, että korvaan teidän menetykset jollain tavoin. Joten mikä olisi sen parempaa kuin joulun kunniaksi joulukalenteri? Se on facts. Täällä on vielä kyltti. Joka päivä joulualueelle tulee uusi luukku. Tänään on ensimmäinen päivä, eli joulukalenterin ensimmäinen luukku. Hei, täällä on jotain. Joka päivä joulukalenterista tulevat lahjat paranevat. Okei, ne paranee joka päivä. Huomattakaa 24. luukusta, se tulee olemaan hyvä. Oh, siellä se on, siellä se on. Mutta odota, kummallekin teille on joka luukussa omat itemit. Tontut katselevat, joten käyttäytykää hyvin. Muuten joulukalenteri kiroutuu ja saatte risuja. Joten huomatkaa, joulu on antamisen aikaa. Älä kähvellä toisen lahjoja, eli älä pölli vissiin. Eli meillä on niinku omat itemit tän mukaan täällä. Joka tapauksessa hyvää joulua te Aino. Oh my god, kui hieno tää on. Onko se tää lahjapaketissa? Tää on selkeästi niinku luukku 1. Mulla ei edes ole, onks mun pikakse? On. Me saadaan niinku nää meidän itemit backiin. Mun pikakse. Mis mun nää mappi jääty? Siinä on sulle pikakse. No niin, sä voit unboxaa se. Älä, tässä on powderlunta, mä en luukku sinne. Oh my god, mitä mä pääsen tätä ylös? Onks tää chesti? Mitä siellä oli? Täällä on kaukoputki, rautainen hevosen Robbe. Nuolia. Ah, se on niinku nuoli kummankin itemi. Ei, mitä mulla tapahtuu? Oota, mä en pääsen täältä powder roomista pois. Eli mulle on tää spyglass, mikä kaukoputki, ja sulle on toi iron horse armor. Nice! Molemmille oli nuolet, sä saat ottaa toi toisen. Mä veikkaan, että se esittää mua. Mä veikkaan, että se esittää niinku vaan, tiiäks, se osoittaa siihen, että kumpi on kumman. Aika kiva, joulukalenteri luukku 1. Mitä? Oho, täysit sä ton TNT:llä. Ennen kuin tuu tänne. Minne? Tänne, missä mä oon. Täällä on meidän vanhalla mökillä. Täällä on jotain uutta. Oho, tänne on tullut ihan hullu silta. Näköhän siellä alla on. Ne on tehty tommosia vesiputouksia tolle. Mä oisin halunnut räjäyttää, tiiäks, sen ykkösen sillä, että se on niinku avattu. Hei hei. Oh my god. Oh my god. Eiköhän lähetä Kassu tutkimaan, mitä me löydetään täältä. Miten mä saan mun hudin takaisin? Oh, mitä täällä tulee jotain örkkejä? Ouch! No joo, ihan hirveitä. Kelatkaa joulukuu, kui siistii. Ja toka luukku, Minecraftissa. Mitä vitsiä? Okei. Okay. Kivan kokoinen kompleksi. Onks tänne tullut uusia kylttejä? Mä jään johonkin jumiin, mitä hitsii. Johonkin hietaan. Minun on käyttänyt ihan sairaasti timantteja, tuu kattoo. Tässä on jukeboksei, 1, 2, 3. 4, 5. Oh my god. 7 jukeboksi. Itse asiassa 8, koska tuo keskelläkin on. Siinä tapauksessa siellä on 9. Eli 8 timanttia. Siinä tapauksessa siellä on 9, jos se keskelläkin on. Eikö? Tuolla ollaan kakkonenkin laitettu. Tää esittää sitä jotain kartturin pöytää tai jotain. No, mennään bildaamalla ylös. Ja siellä on chesti sisällä. Mitä tässä on siellä? Kassun. Kassu. Mä sain lumouspöydän. Meillä on jo lumouspöytä ja 12. Okei. Okay. Nyt me voidaan ainakin lumota asioita uudelleen. Kyllä mä tän otan, ilman mitään ongelmaa. Oi, ei nyt yksi niistä alas. Aikamoinen mesta. Siis kuin hieno tää on. Hei, täällä on joku vipu. Tuu tsiikaa. Kumpi meistä vetää? No, sä vedit jo. Oh my god. Ehkä siinä viime joulukalenterissakin oli vipu. Se koko juttu räjähti. Ei ihan kokonaan. Mennään vähän räjähtää enemmän. Okei, okay, sä saat hoitaa sen lopun pioneerihomma. No kyllä on Aino panostanut tän rakentamiseen. Ei oot murittanut rahat. Oh my god! Oh my god, mitä tapahtuu? Äijä delas siihen! Toi näytti koomiselta. Vitsi. Näkisit, miltä toi näytti mun näytöltä? Ai kun mä vaan räjähän siin jonkun blogin päällä. Sä vaan siis räjähdit. No niin, eiköhän lähdetä tutkimaan, mitä sieltä löytyy. Yeah. Mitä vitsiä? Okei, nyt on taas pikkasen kokoinen strukture täällä. Siis nyt tänne on taas käytetty aikaa. Joo, on näköjään vähän kulunut aikaa tähän. Nosturin päällä kolmonen. Joku tämmönen maatila. Hei, auta mua välillä. Sä aina avaat nähden mua. Mitä? Roni, sä sait mustan kilveä. Mä sain varsioosia 64 nuolta. Oho, siis mikä? Mä oisin halunnut ton mustan kilven. Se on nyt meikäläisen. Siis, mut Venä, sä sait crossbowin. Mitä se ero on normibowista? En mä enääkään tiedä.
näistä crossbowia huonompi. Mutta tää on kilpeä, se on semmonen pääkallo. Niin, mä oisin just halunnut tonne. Tää on ihan sikahieno. Roni, kehtaaks tätä räjäyttää? Tää on kyllä niin hienoa, että mä en tiedä kehtaaks tätä räjäyttää. Mut kato kuin hieno toi kolmonen on tuon nosturin päällä. Hei Venä, täällä onko toinenkin chesti vielä? Huijasin. Huijasin. Oh-oh. Oh! Mitä? Pikkunen buumi. Tois oli semmonen lankatemppu, että kun ton avaa, niin sitten vähän räjähtää. Meni rikki tää mesta. Tuli ai 2 HP. 2 HP. Tää meni ihan rikki tää meidän nuotiomestakin, voi ei. Se tienteellis tänne asti. Nosturi jäi kyllä henkiin. Roni, tuu kattoo. No? Tää on maailman ärsyttävin paikka. Ah, niin tää on se, mihin sä delasit silloin. Tuu tänne vielä. En tuu, sä tuhoat, mutta jotain. En mä voi tuhota sua, kun ei mulla ole TNT:tä. Mulla on nyt tää kilpi. Hei, kokeile sitä sun crossbowia. Se on semmonen, että se pitää ladata. Sillä. Älä suojaa kilvellä. Okei. Okay. Oho, vitsi sä veti melkein mun puolet HP:stä. Nyt kilvellä. Oh! Ei, nyt loppu. Nää tulee olemaan hyödyksi meidän tulevaisuuden jaksoissa. Roni, tuokki tänne. Täällä on jotain outoa. Me tonne, tuolla on yllätys. Tää vaikuttaa todella hämärältä tempulta. Niin just, mä arvasin. Ootsä valmis lähteä katsoa, mitä siellä on? Oh my god. Mikäs nyt tää on? Miksi on muna? Miksi se on muna? Näyttää vähän Ronilta. Brrr. Älä availe mua, please. Mä avaan sen. Bleede. Venä. Oikeesti. Mulla on 2 HP. Avaan sen. 2 HP. Ou! Oh! Eikö aina se on sulle? Sä saat kultaa mennä. Sä sait 4 enderpearlia. Eihän tästä ole mitään hyötyä. No enderpearli, niiltähän niitä aiofendereitä päästiin endiin, hei. Really? Joo. Mä joudun keräämään taas mun kaikki tavarat. Otat sä sen veden pois, ei tää meni taas ihan miten sattuu. Tää oli näistä ehkä huonoin näistä bokseista, vai onks enderpearlit sun mielestä hyviä? Siis ne on ihan superhyödyllisiä, en muuten päästä endiin tai mitään. No se on totta. Tää on ihan hullu, tää oli paras tähän. Hei, täällä on taas joku vipu. Mä jo arvaan, mitä se tekee. Mä en halua jäädä tänne sisälle. Ei, mut Venä, ennen kuin vedät sitä. Nyt sä mennä tonne. Oota, En todellakaan. Mulla menee kaikki tavarat siellä sitten. Myös äskeiset enderpearlit. Mä haluun vetää. Okei, okay, mä juoksen tänne. Ei, mitä? Njoink! Anna se! Njoink! Ei pitteliä. No ei, kun sä vedä se nytte. No kun mä en halua, että toi tuhoutuu, kun se näyttää Ronilta. Ei, älä, anna se vipu meitsille. Niin se ois toiminut siitä. Hei, mä haluun. Okei, okay, kato. Se rähti vaan niinku sivulle. Hei, babe, oonks mä kuolen? Mä legit delaan. Ei. Pitäisikö me tehdä joku chesti, mihin me laitetaan näitä meidän joulukalenterin juttuja? Mennään nopee sinne mun tekemälle puumajalle. Ei kun tehdään ne jonnekin tänne. Ei tarvitse lähteä sit sinne asti. No okei, nyt tehdään sit semmonen salapaikka, että ainoa ei varasta. No ehkä ainoa varastan niitä, jos ainoa ne meille antaa. Me tehdään meidän chesteille paikat. Mä teen omani tänne. Hei Roni, oikeesti, älä tee siihen riikää. Pääseekö täältä sisään? No niin, täällä on nyt meidän salapaikka. Ja tänne kun menee alas, niin täällä on kassun chesti. Mun chesti on tässä ihan avonaisella. Mä just pelastin itteni, niin mä waterglutchasin itteni 3 blokista. Mä oisin äsken kuollut. Onks sun vieläkin puoli HP? Joo. Missä täällä se on se mun chesti? Onks tää mun? Ui! Siellä näkyy jo iso femma. Mitäköhän tää esittää? Onks tää niinku vaaka? Ei, kun tää on se, tiedätkö se... Tää on se potion juttu! Niin. Nice! No niin. Ei, mä tukin itteni. Loittamisen taikajuomassa. Sait välitön vahinkaa. Sait vaan huonoa, yes. Onks mä ollut eilen jotenkin tuhma vai miksi mä sain jotain surkeit potioneita? Flashback. Onks sun vieläkin puoli HP? Joo. Onks tää mun? Ui! Niin! Eli sä sait siis loikkaamisen taikajuomia ja mä sain myrkkypotioneita. Yes. Ei oo kiva. On kiva. Bruh. No kai näitä pitää nyt sit testata. Välitön vahinko 2. Kun se sattuu. Mä otin hullusti. Nyt ei. Nyt ei, kiitos. Okei. Okay. Ei, kiitos. Kokeile sä sitä sun loikkaamisjuomaa. Okay. Mikäs tää on? Tää on loikkaan hyppytystys 8 minaa kestää. No ei edes hyppää kovin korkealle. Mä kokeilen. Kautta. Mä kokeilen tätä. Ouch, no niin. Ei, leikin delaaks mä tähän poisoniin? Eikö se jättää aina ainakin puolelle vai yhdelle HP:lle? Vähäks samalla kiva. Miten jo noidan myrkky. Koska mä oon niin lovi HP, niin tuu sä vetää tästä vivusta. Mä kattelen täältä kaukaa. Oh. Mä
Jopa vitonen jäi. Juu, ehkä ihan hyvä, että mä en ollut tässä vieressä. Mä olisin delannut tuohon saman tien. Ei. Mulla on puoli HP. Oikeesti? Joo. Ei tuolla rautaa. Roni, muuten mieti, kun tää räjähtää. Niin. Niin mieti, kuinka paljon täältä saa kaivettua orea, jos niitä jää tänne. Ajattele, kuinka paljon matskuja aina on oltava. Niin, mutta sehän pitää aina täyttää tää. Vai onkohan tää ontto? Älä. Hyvää itsenäisyyspäivää. Kiitos, samoin. Noni, mä veikkasin. Täällä on itsenäisyyspäivän kunniaksi. Luojan kiitos. Suomi teemainen luukku 6. Ota, älä, oi, venä. Vetäkää vivusta ensin. No scam. Tässä eikä lukee, muuten vedetä. Tässä lukee no scam. En mä halua. No scam. Ei kun kokeillaan. Okay. Please, älä räjähdä. Oh! Wow. Mulla ei kyllä näy mitään räjähteitä. Mun näkyy semmoset siniset räjähteet. Vitsi, tää lagittaa tää mun peli. Peli meni rikki oikeesti. Vähäks mä pelkäsin, että toi olisi posahtanut. Noni. Oho. Mitä? Robbe ja Kassu. Meillä on yes, samat itemit. Valkoinen kilpi, vuohen sarvi. Mitä sä sait enchantatun? Ei, kyllä sulki on enchantattu. Nahkalakki, nahkatakki, nahkahousut, nahkasaappaat, valkoinen viiri. Mitä? Tässä lakissa on hengitys 3. Näissä saappaissa on pakkaskävelijä. Mikä hitto se on? Ai saappaissa? Niin. Jos sä kävelet veden päällä, niin kokeile mitä tapahtuu, kun ne on sun jalassa. Mä kävelen nyt veden päällä. Oh! Mitä? Se vaan jääty. Kato. Niin. Mutta pystyt silti hypätä korkealta siihen päälle ja se ei silti silloinkaan jäädy. Nahkatakki piikikäs 3. Tää on niinku suomivärinen tää outfitti, sinivalkoinen. Kato, tässä oli suomikokonaisuus. Mulla on Suomen lippu, suomikilpi ja suomioutfitti. Vähäks siisti juttu. Sait sä samat jutut? Jaa. Ei, mut sulla on eri päin nää värit. Mulla on siniset kengät, sulla on siniset housut. Ota säkin tää suomikilpi. Siin kilveskin on joku enchantti, mikä se on? Hajuamaton 3. Oho, mihin me viedään nää Suomen liput? Lähdäänkö sinne mun tekemään beissi? Muuten, Roni, pystyks tää räjäyttää? Mä olin just sanomassa, että tätä me ei saada räjäyttää, se olisi epäkunnioittavaa. Roni! Ai niin, vielä tää torvikin! Miksi toi mun kuulostaa niin goofilta? Mun kuulosti ihan mega goofilta, kuuntele. Lähti uudestaan. Paina vaan kerran. Sulla on paljon hienompi. Mulla on tämmönen... Toi kuulostaa joltain vuoheen yskäsyltä. Mut miksi me viedään nää sun puumajaan eikä meidän? Koska tää on mun tekemä, niin periaatteessahan toi Ainon tekemä on nykyään Ainon oma. Se on ja tää on meidän. Oho, tää on kuin joku lätkämatsi. Aika magea Suomen päivitys. Mä aion kyllä käyttää tätä kilpeä aina. Tää ei saa ikinä hajota. Me ei saa legit menettää näitä. Tää on ihan sika hieno tää outfitti. Tää on ehkä hienoin juttu, mitä meillä on minässä ollut tähän mennessä. Mä en edes tiennyt, että sä pystyt tehdä tämmösiä kilpiä, missä on jotain kuvioita. Etkö? Tiesit sä muka? Tiesin. Mitä sä voit tietää? No, mä oon tietäjä. Tietäjät tietää. Ja tilaajat tilaa. Älä tiputa mua nyt. Ei mä kuule, mulla on puoli HP. Täältä tulee supermies. Mä en halua kuolla nytte. Ei oikeesti, ei nyt, ei oikeesti ei. Niinku legit ei. Mä en legit halua menettää. Taistelu alkakoon. Äkkiä pakoon. Vähäks toi kuuluu kauas toi ääni? Mä oon täällä sillalla nimittäin. Mä kuulin toi yhtä hyvin kuin sun pierus. Roni hyviä. Ronia. Mistä näet voi saada näitä torveja? Mä en tiedä, minne sun tämmösiä. Se on aika harvinaista saada nää vuohilta. Nää se on mun mielestä vuohensarvia. Joo, nää on vuohensarvia. Nyt käydään vielä nopea testaa tuota vettä. Miksei se aktivoitunut? Mistä mun pitää niinku kävellä veteen, että no, alkaa toimia? No kun hyppäsit sinne, mun pitää mennä ihan normaalisti. Mä pystyn juosta veden päällä vai? Siis niinku hyppiä. Niin, koska jos sä hyppäät ja sulla on nää jostain, vaikka tiput jostain korkealta, niin eihän siinä olisi mitään järkeä. Mä en tiedä nyt, minnes voi edes saada tämmösiä juttuja. Tämähän on ihan crazy. Mulla ei muuta ole tänään shadereita jostain syystä. Okei, täällä on selkeästi viidakko teema tänään. Se on kyllä oikeesti aika hauskaa, että joka päivä se teema vaihtuu. Viidakko vaan aavikko. Eiku aavikko. Aavikko teema. Hei, kato täällä se on. Okei. Unboxataan lahjat. Oh! Joo! Roni. No, pikkunen trappi. Roni, eiks näiden pitänyt olla joululahjoja? Ja niiden piti korvata meidän tavarat. Mitä? Toi oli ihan mega random. Ja se vaan tappaa meitä. Siis miten päästään tonne alas takaisin? Mun on ihan pakko käydä kattoo, mitä tuolla tapahtuu. Hei, mut sä et saa oikeesti mennä hakemaan mun kamoja. En mä halua sun kamoja, älä huoli. Se ei mitään, mitä mä haluun. Aika mega. Siis mikä systeemi? Oliks toi se lahja? No todennäköisesti. Miten me päästään hakemaan nuo jutut? Mitä vähän minäkin tässä. Onks meidän mitään, Roni, voit antaa sun pikakseen? Voit sä antaa sun pikakseen? Tai onks sun vettä? Ämpäri. Vesiämpäri. Sähän sä sanoit. Onks sun vesiämpäri? Ei. Tonne pitää päästä nopeasti, niin kun meidän kamat katoo. No mun kamat. Eikö säkin tippunut? Joo, mäkin tipuin. Oh, voi vitsi.
Meillä oli onneksi rautaa tää meidän vanhassa chestissä. Oliko? Joo. No niin, käydäs kattoo. Mulla oli paremmat kamat. Mulla oli full armorit. Ei sillä väliä, kumman kamat oli paremmat. Onpa täällä muuten hirveet redstone-rakennelmat. Mistä mä vasta ymmärrän sen, että ihan ainoa edes paikannut näitä. Täällä on ihan sikan kamaa täällä alhaalla. Mulla on sun armoreita. Otetaan nyt vaan kaikki kamat ja sit jaetaan ne silleen, että me tietää kenellä oli. Joo, semmonen juttu. Puuttuu ihan sairaasti kamaa. Älä sano, että mulla just loppuu nuolet. No, sun musta äkki nuolii? Oh, sä klutsasit. Sä just klutsasit ton. Siis onks mulla sun stäkki nuolii? Ei! Man, stop please, man! No! Come on! Mä en legit pääse täältä kohta enää ylös. Tää oli mun only hope. Oh, sentään mä jäänyt tohon. Ei, ja nyt et sit muuten tee mitään. Oh! Se laama tippu tonne meidän ansaan. Se laama tippu... Huh? Ja sinä myös. Suoraan mun naamaa eteen. Ei, etkä. Mä olen jo edes nuoli. Älä, mä kuolen yhdestä. Älä, please. Älä, mä haluan kuolla tänne. Yes. Ihan pakko. No Kosto elää. Kosto mistä? Siitä, että Roni aisee. Sun kamaa tippu tonne alas, mut se ei oo kyllä mun vika sitten. Sä kuolet nyt. Sä kuolet niin pahasti. Mulla ei enää mitään armoa sua kohtaan. Tää joulun oli tässä. Tämä oli tässä. Onnes mä voin uida täällä piikkien päällä kuin kala. Jaana. Oikeest Roni. Mitä? Mä sanoin sulle, että mä hakkaan sut nyt, koska sä et... Sä tapoit mut. Roni, oh my god. Noniin. Tsemppii päästä ylös sieltä, bro. Mut mä menetin mun Timu miekan. You can't be... Eikö niin, täällä on vielä mukavaa. Se on siellä ylhäällä. Lyöt moni, mä lyön sua. Anna mun vesi takaisin. Mikä sun vesi? Ei mulla ole sun vettä. Hei. Hei, mä kuolen seuraavasta. No sit... Mulla on 1,5 HP, mä kuolen oikeesti. Niin, ja mä en pelkää lyödä. Mut missä se meidän lahja oli? En mä tiedä, onko se sit ollut tuhmata jotain. Niin... No kun mä en oo. Onks täällä mitään? Täällä on vipu. Ouh! Lähe pois äkkiä! Tuhoutuhan totaalisesti. Onko sulla oikeesti mitään lahjaa? Ei näköjään ollut. Mä en tiedä, ollas me oltu tuhmia tai jotain. Ei mä kyllä olla. No sä oot kuullut tässä jaksossa ihan sikatuuma. Niin, koska mua on ärsyttänyt toi. Mikä? Sähän hakkasit mut. Se on videolla monta kertaa. Sä aloitit. Niin, ei. Koska mua on ärsyttänyt toi vitsin lahja, niin sen takia mä akaan. No, toivotaan, että huomisesta tulee parempaa kamaa. Vuoden harvinaisin bruh-huppari on nyt myynnissä hikipanta.fi-sivustolla. Vain joulukuun ajan, eikä tuu enää koskaan takaisin. Super rare. Älä. Homma oma jouluedition hupparis, niin et jää nuoleen näppejä. Älä. Okei. Ei. Toi selkä on super magia näköinen. Okei, mitä sä veikkaat, että se on tänään? Itse asiassa en edes tiedä. No mä itse asiassa tiedän, koska mä näen sen täältä asti. Onko toi se Iron Golemin pää? Panaan mä tuun kattoo. Okei, tossa on vipu. Mä veikkaan, että me ei kannata koskea siihen ennen kuin me kaivetaan sisään. Noniin, sivukautta. Kassu sai rautapanssarin suojaus 2 ja mä sain 5 rautakuutioa. Niin, mut niistä 5 rautakuutiosta tulee ihan sairaasti. Aa, niin totta. Kato taas. 46 rautaharkkoa. Tää oli hyvä. Mitä hitsiä? Mä otin tän kyllä paljon mieluummin. Voisit sä tää mulle noi rautasaappaat? Joo, voin. Mä teen myös itselleni. Mulla ei oo housuja tai kypäräkään. Mulla oli jotku ihan kirjaimellisesti rikki menneet. Ja sit mä teen mulle housut. Oh, please! Tää juutsä, et sinne meni saleen ne raudat. En. Sä oisit saanut niistä vielä vaikka mitä. En mä tarvinnu. Mut se, et sä et tarvi, ei tarkoita, että mä en tarvis. Mitä mä nyt teen? En mä tiedä... No niin, sä sulakaan nyt ei näemme kauhean hyvin. Okei, täällä on jotain mun kamoja kyllä. Toivottavasti mun timumiekka selvis. Mulla on siellä ihan alhaalla mun kamat, niin mä menen sit hakemaan ne sillä mun vedellä. Mä menen hakemaan sun nyt sunkin kamat sitten. Et mee. Meen. Roni, mä kävin kattoo, onks se sun kamoja, sit mä itse tuoliin. Aa. Roni, oikeesti. En mä menen hakemaan. Mut sen sijaan, voit sä please kertoa, missä mun kamat on? Mä en saanut niitä. Mä olin niinku sekunnin päästä, että mä olisin ehtinyt ulos tuolta. Onneksi mä oon laittanut esimerkiksi ne Suomi Armored chestiin, niin ne ei ollut mukana. Oh my god! Mä kuulin koko ajan. Ja taas. Ei kun mulla ei 2 HP. Miksi sä vedit siitä vivusta ennen kuin mä ehdin lähteä sieltä? En mieti. Nyt mä toivon, että ne on täällä alhaalla. Ei ne oo siellä, mä kävin kattoo, sen takia mä kuolin. Roni, et oo menossa sinne, älä mene! No mä oon jo täällä. Siellä sä otit sit mun kamaa. Mä katon, onks tää mun kamaa. Oh my god, mä kuulin tos siihen viereen. Siellä ei oo mitään.
mitä on sun kamaa? No ei oo mun vika, että sä vedit siitä jutusta. Mä otan nyt ainakin nää saappaat itselläni, mitkä mä annoin sulle, koska ne oli mun resursseista tehty. Miten sulla oli näin paljon vehnää? Mitä hittoa? Tässä on se sun äskeisen rintapanssari, vaikka se ei nyt tunnukaan hyvältä antaa sulle sitä, kun sä tuhosit mun itemit. Sun crossbowi, sitä sen mä pidän. Mitä? No okei, sä saat sen. Hoho, ja sinne meni mun timumiekka. Ai menikö se? No en mä sitä löytänyt täältä. Me niinku enemminkin vaan menetetään tavaraa tän joulukalenterin takia. Tämmöstä mä en ookaan nähnyt aiemmin, vai onko? Farmi teema. Mä näen, tossa onko kyltti. Tuu tänne, Kassu. Onkohan tuo portaat ylös? Eikö tää pitää parkkouraa? Löydät lahjan parkkouraamalla siilon päälle. Noin. Aika hyvä. Mä tipuin, koska mua alko miettittää. Mä pääsin tänne ylös. Mä otan mua venun. Joo, mä venän sua. Älä vielä unboxaa. Oh my god, vitsi, mulla on 2 HP:ää, mä melkein tipuin tosta. Okei, tässä on lahja. Kassu, tuhmat saa risuja. Kuollut pensas, mitä, Robbe? 64 kultaporkkanaa, nice. Niin, tää oli sit viime jaksosta, kun sä tuhosit mun raudat varmaan. Hei, älä lyö mua. Mut hei, ei kuuntele, tehdään. Hei, mitä? Olitko viemässä täällä mun kamoja? En. Oletko ihan varma? Missä sun porkka nyt on? No, mulla. Hyvä. Otitko sä mut jotain? En mitään. Mä voin antaa sulle kyllä nyt tästä porkkanoita, koska tää nyt ihan täysin reilua on. Vaikka mä menetin mun raudat kyllä viime jaksossa. Minun lahjani. Onko sulla muuten vieläkin se enchantattu chestplate? Eli sulla on sun lahja, mutta mä en saanut mun lahjaa viime jaksossa, joten siksi mä ymmärrän tän. Mutta tuottaa, täällä on sulle kultaporkkanoita. Arvaa paljon mulla on normiporkkanoita. No. Mulla on 7 stäkkiä. Oho, no tää oli aikamoinen ruokajakso. Aika hyvä. Nyt me ei ainakaan tarvi miettiä ruokaa hetkeä. No, olisiko täällä vipua jossain? Pääsikö tänne sisälle? Miksi ei mitään tapahdu? Tuolla on TNT:tä. Siellä on TNT:tä, mutta tää vipu ei näköjään tehnyt. Oh, varo! Mitä räjäytit? Mä oisin halunnut hakata ne TNT:t. Eihän mun kamat kadonnut. Joo, katos. Katosko? Ei kadonnut. Tässä ne on. Oh my god. Mit sä aina tekee niistä niin isoja niistä posahduksista? Mä en tiedä, mut on ihan tuonne aika huvittavaa kokonaan. Mitä nää kultaporkkanat hiilas mut äsken nopeesti? Päästetään niitä endiin. Joo. Tää olit ihan sika lähelle, et sä ois selvinnyt siitä, jos sä ois tullut 2 blokkia taempana. No mä juoksin sieltä koko ajan, mut sit sä tuli selkään. Mua lens suoraan päähän joku. Ei kun mulla on sun iron kamat. Mitä hittoa? Laitetaan lumiukko tonne netheriin. Lumiukko meni netheriin. Täällä on lunta nyt, eli käytännössä vettä. Ei! Karma! Mä yritin räjäyttää sen siitä sen lasin, että niin, et mä oisin jäänyt jumiin ikuisesti netheriin. Sä menetät sun tulevankin luukkujen lahjat. Niin, mutta kun mähän just ite tapoin itten. Mut et se sun yritys oli jotain ihan muuta. Sä yritit tappaa mut ja jättää mut sinne netheriin. Ja hei, tänään et sit posauta mua. Sano, että nyt sieltä on tullut jotakin kivaa mulle. No toivotaan. Mikäs teema tää on nyt? Mä en saa tästä oikein selkoa. Onks tää niinku sepän paja? Tää on joku semmonen. Kassu, timanttisaappaat. Mä sain timanttikypärän. Nice. Sulla... Tää oli hyvä. Mikä vika timanttisaappaissa on? Mulla ei oo mitään muuta armoria. No ei oo mullakaan. Hei, täällä on sulle lisää armoreita. Siitä vaan nappaamaan. Hetkinen, miten rengasarmoreita voi saada? No itse asiassa aika harvinaisia. Nyt mun mielestä pitää tehdä langasta. Onpa jännä. Me näytetään niin goofilt näillä armoreilla. Aika siisti oli tää lukku 10. Onks täällä jossain vipu? Aa, siellä. Nyt räjähtää. Mä oisin halunnut hakata ennen TNT sieltä. Roni, voitko sanoa muuten Ainolle, että voisiko jostain niistä joulukalenterin luukusta tulla vai expaa? Expaa? Eihän miten sä voit tehdä expaa? Expaa pulloi pystyy tehdä. Mitä niitä pystyy tehdä? Mä en itse tiedä, mutta Aino varmaan tietää. Mielestäni niitä ei pysty tehdä survissa. Pystyy. Hei, me ollaan ihan just joulukalenteri puolessa välissä. Seuraavan luukun jälkeen. Siis, onks tää akvaario? Joo, mut tuu katto, siellä oli pallokaloja, jotka alkoi myrkyttää mua. Mitä? Joo, tuu kattoo. Tää on vettä täynnä. Onks se luukku jossain täällä? Mä sain myrkyn. Niin mitä tuon lahjan pystyy saada? Kuitenkin se lahja on joku ansa. Mitäs kun me ei tappaa nää pallokalat? Oh, mä legit kuolen tänne. Mä saan tapettua nää kalat täältä. Okei, mä tuun auttaa. Oh, mä legit kuolen. No nyt mä ainakin kuolen. Siis yrität sä siis tyhjentää tän tälleen tyhjentämällä? No joo. Eihän se Minecraft-fysiikan mukaan toimi. Eikö? Ei. Eihän Minecraftissa voi tyhjentää mitään vesiastiaa. Se vesi jää sinne. Oikeesti. Mutta pallokalat kyllä meinas tulla tuo tulos. Okei, tuolta tulee pallokaloja ulos. Sun pitää tappaa niitä. Mä oon ihan tappanut kaikki ne pallokalat. Mitä nää on? Ai noi on kans pallokaloja. Mitä niitä on näin paljon? Noniin, Kassu. Oikeesti Roni. Bambulautta arkulla. Ja Robbe. Roni, mä sain silpikonnan kuori. Sä voit avata sen. Oh, mä hukkun tänne. Mut venaa, nythän mä voin laittaa tän päähän. Mä sain tän kilpikonnan kuori. Roni,
Mikki, miksi sä soit sen? Minkä? Sen kilpikonnan kuoren. Mä en saanut tuolta mitään. Sä sait sen arkkulautan. Ei, mä haluan kilpikonnan kuoren. Miten mä voin asialle? Oikeesti. Mä saan aina niin huonot. Mitä mä nyt oon muka tehnyt? Sä sait hyvän. Pampulautta arkku. En saa. Ei vaan surkee. Mä osaan tehdä tän, toi on ihan easy. Onko? Onko toi oikeesti niin paljon vähemmän arvokas? Joo, paljon. Okei, no mitä me tehdään, koska kyllä mä nyt ymmärrän, jos sua harvittaa. Miten me niinku voin... Mä en sanonut viime jaksossa mitään. Sait Timu kengät. Ei vaan sitä edellisestä. No varmaan, kun mä en sanonut mitään silloin. Mut Venä, tuolla on vipu. Roni. No mitä, haluatko tehdä treidi? Koska mulla on timanttikypärä, niin mä en kyllä rehellisesti tarvi tätä. Haluatko antaa mulle sit nahka-armorin? Ja sen, mitä sä sait siitä. Mä mieluummin kyllä käytän timukypärää rehellisesti, joten tää on ihan okay mulle. Yeah. Mä haluun nopea testaa tätä sun bambulauttaa. Tää on hieno, tähän saa chestin mukaan asioita. Me voidaan muuttaa tänä vuonna joskus uuteen kotiin. Se on ehkä sulle hyvä, kun mä en oo hirveen hyvä veneilijä. Oh, nyt sä vedit ton, sähän sen veneilijä vasta oot. Oh my god! Mitä sä et lens? Sandia. Joo, aina ollut vähän paikkaa mistä tän veden kaa. Tää oli varmaan näistä kaikista hienoin tähän mennessä. Mitäs täällä tapahtuu? Nyt se tapa. Ja siellä näkyy jo seuraava luukku. Miksi tässä näkyy 11? Niin, mitä? Aino on vissiin laittanut väärin sitä. Kyllä tänään on. Aino, oot sä laittanut vain just tänne 11? Okei. Okay. Unohdetaan tää virhe tällä kertaa. Mitä tää lukee? Lahja on dirtin sisällä. Kaivamalla voitte löytää paketin. Mä en niinku usko, että on dirtin alla on omat lapiot. Tämän kyltin alla on teille omat, mitä se luki, lapiotko? Haluan vaan se räjähtää. Kultalapio, tehokkuus 2. Nice. Tsemppiä te Aino. Okei, okay. Vitsi tää mainaa nopeasti. TNT. Täällä on hulluna TNT. Mä veikkaan, että mä en kuulu kaivaa tonne alaspäin. Mä jotenkin niinku... Hei, mä löysin jotain! Mä löysin jotain! Yes. Miten me päästään tänne? Okei, se ei ollut niissä vaikeat löytää. Mitä täällä on? Kassu? Mä sain lumatun! Megatron Ultra! Mikä? Robbe! Porakone XL! Tuu tähän. Mun vanha, tää ihan normi Timo miekkaan sulle. Kiitos. Mä joskus sun kultalapio, koska mulla ei oo tänään. Mulla hajos melkein, mut autetaan nyt vähän Ainoa, rikotaan tää lisää. Mistä kai täällä on vipu, koska se on tulla päällä? En pitäis olla tässä. Jos se on siellä päällä, niin se on vähän huonompi. Täällä on monta vipua täällä päällä. Eli me ei voida tietää, mikä se niistä on. Haluais sen jättää sinne alas veden, mä pääsin muuten täältä alas nopeasti. Mä vedän tästä vivusta nyt, hyppää alas munkaan. N-Y-T, nyt! Oh my god! Äkkii pois! Mä pääsin! Please sanoit mun kamat säily! Se pikaksen ainakin säily. Huh. Eiku sit ei näy täällä. Eihän. Ei näy. Mulla on invi täynnä, niin mä menen etsiä sitä. Miks niiden pitää räjähtää noin rajusti? Legit eikö oo siellä? Ei. Paljonko siinä meni mun kamaa? No niin, kyllä se on täällä. Ai on? Joo, mut kypärästä mä en tiiä. Okei, tässä on mun Timu miekka. Pikaks oli täällä. Purakone säily. No niin, saa mä kokeilla paljon tää tekee damagea tää. Joo, mä laitan aika armoria vähän sees. Hitto, siinä meni mun Timu kypärä. Semmosta välillä. No niin, anna palaa. No niin, mä kokeilen lyö sua täällä. Joo. Puolet veti, mitä hitsii. Älä lähempää, mä delaan. Wow, nyt se on hyvä. Mulla on sun timanttikypärä. Let's go. Nyt mä heitin sen tohon sun kamojen luo. Let's go. Paljon sulla on expaa, ei No ei paljon oo meillä expaa, kun kukaan kuollaan. Meidän pitää joskus tehdä expa-farmi. Nyt me saadaan enchantattu meidän kamoi. Puuttuuks mut jotain? Mä en tiedä. Ootsä ottanut mut jotain? Itse toi sun miekka on crazy, se on ihan OP. Mä oon ihan sykakade tosta. Mä oon tappaa sut jatkossa aina tällä. Joo, no mä veikkaan, että se ei onnistu. Miten? No, mä oon niin hyvä pelaa. Ai sä mukaan hyvä. Mä lyön sit syö, jos sä löyt mua. Mun on pakko testata tätä porakonetta nopeasti. No ei tää nyt mega nopea oo. Älä! Okei, mä kuolen. En oikeesti. Eihän tää nopea alkuunkaan. Onks tää susta tosi nopea? On se semi. Käydään päivittää tilaluku. Joo. Tila oli 222 000. Ei pidä paikkansa. Korjataan se! Okei, toi ei nyt ihan oo niinku se mitä mä etin. Tää on vähän tuhoutu. Eikö mennään, nyt mä tajusin. Okei, kokeillaan suuelle. Noni, korjas. Tohon. Ja toh. Siis tääkö on femma? Tää näyttää nuottiavaimelta. Ei kun venää. No niin, mä korjaan nyt tää femman tästä näin. Noin ja siihen vielä. Ei. Noin ja sitten tähän vielä se yksi. Se on nyt kakkonen väärinpäin. Siinä on nyt tilaluku 225 000. Laita kanava tilaukseen, niin me yritetään korjata tilalukuun. Älä! Niin me yritetään korjata tilalukuun jatkossakin. Tavoitteena 230 000. Please, älä tapaa mua. Please. Rattak. Täällä on uusi luukku ja se on luukku 13 ja se on Fortnite Supply Droppi. Missä sä oot? Venää. Tuu kattoo, onks tää sun mielestä? No mä menen jo aivan. Etkä mä? No aivan se jo. Oh Mut my hän... god! Missä sä oot? Mä oon tässä sun takana. Ethän sä sit mennyt sinne. En niin, mut eiks tää on Fortti Supply Droppi? Ehkä, joo. Ja täällä on lahja sisällä. Mitä täällä on? Timantti housut, suojaus 4.
piikikäs ja hajuamaton. Suojaus 3 ja höyhenkevyt 3. Okei, natsaa. Pitäisikö mun pystyä olla ottamatta foldamagea näillä? Ai mikä siinä oli se? Mä en ota melkein yhtään foldamagea. Oikeesti? Joo. Eihän siinä oo sit mitään järkeä. Näissä on höyhenkevyt 3. No siis kyllä mä otan foldamagea, mut en kauheesti. Vaan se silti ihan OP. Oh my god, tää on hyvä. Luen kiitos, mulla olen saatu tänne chestiin tavaroita. Mut Roni menetti sen suomi-armorit vapaa-ajalla. Se on totta, mutta ne on varmaan aika helppo tehdä, tai mistä minä tietäisin. Mutta sä menetit sun miekkas. Niin, se on superhyvä miekka. Ehkä ihan hyvä. Miten niin hyvä? No kun mä aina delaan, kun sä hakkaat mua sillä. Tuukko nää kattoo, täällä on vipu. No mä vedän tästä vivusta nyt ilman sua. Vedit sä? No niin. Wow! Lensi tänne asti. Jep, aikamoinen posaus. Okei, täällä on valtavan kokoinen lumiukko tänään. Aika hieno. On itse asiassa, pakko myöntää. Mitä sulla on yhtäkkiä tommoset kamat? Eikö niin, sä olit säästänyt sen chestiin? Yes. Mitä? Oh my god, Kassu! Netriitti miekka, raskas 2. Mikä se on? Sait netriitti kirveen, toi ihan hullu toi sun. Ja mä sain netriitti kirveen terävyys 2. Mikä on raskas? Mikä enchantti se on? Mä en tiedä, tekeekö se jotenkin enemmän damagea samassa teillä. Siis tää on ihan crazy. Okei, lyö mua. Mä haluan kokeilla. Okei, lyö mua. Ou! Oh! Se veti multa niinku yli puolet. Joo, koska tässä on hyökkäysvahinko 8. Mulla on hyökkäysvahinko 11.5. Älä. Vetikö se sult hyvin? No veti, se veti 3,5 HP, mutta jos sä hyppäät, vaan niin se vetää vielä. Vaan 3,5 HP. Nyt se veti vaan 2. Ah, sulla ehkä niin hullut armorit. Mistä sä oot saanut kaikki nää armorit takas? Tää timanttihoistan tuli siitä yhdestä luukusta. Mä kävin hakemaan sieltä sun mainin vierestä 17 rautaa. Mä sain tehtyä ja sit mulla oli chestissä yksi kilpikonnan kuori. Oh my god. No niin sä olit säästänyt sen kilpikonnan kuoren sinne meidän salachestiin. Mut Vena, kuinka kohan tehokas tää mun kirves on niinku hakkaamaan? Ihan sairaan. No ei se nyt ees mikään meitä. Roni, nyt et muuten sit räjäytä sinä. Mä painan sitä vipuun. Etä. Joo, painan, tuu pois. Äkki. En mä vedä tänne sitä vielä, mut mä vedän sitä. Mä vielä hakkasin noin. Noniin, katsotaan mitä tapahtuu. Mikä? Mitä? Mä kuolin melkein. Miks se tuhoutui kokonaan? Mitä? Paljon? Tuolla oli TNT:tä. Missä se kaikki TNT oli? Älä please, mä kuolen, mä haluan kuolla nyt. Paljon tuolla oli TNT:tä just. Se vaan suihkus. No, please, no. No, no. Täältä tulee kirves myös. Mä tuun rautakirveen. Mulla on vähän voimakkaampi kirves kuin sulla, hei. Hei. Roni, toi teki vaan 1,5 HP. No mitä, tää on ihan shaisse. Ei, mä kuolen seuraavasta. Ota hiiltä, ota vaikka nää lumipallotkin. Mut siis, miten toi bossaus oli noin iso? Näissä siellä sisällä TNT:tä edes. Ne oli siellä alla. Ja sit ylhäällä oli kans TNT:tä. Se vaan ruiskus sitä. Joo, sitä oli laitettu alhaalle ja ylhäälle. Roni, sitä lensi tänne asti, sillä... Kato. Voi jumpe, miksi se veti mut noin kauas? Onks toi raskas sama kuin knockback? Ei kyllä mun mielestä. Näit sä kuin pitkälle se mut heitti? Joulukuun harvinaisin bruhuppari on nyt myynnissä, löytyy hikipanta.fi-sivustolta. Vihreä jouluspesiaali, ei tuu enää ikinä myyntiin. Super rare. Homma on nyt ennen kuin joulukuu loppuu. Niitä löytyy myös eri väreissä, valkoisena muun muassa, mutta tää vihreä on se harvinainen. Löytyy siis muita värejä? Muita värejä löytyy, valkoista, mustaa. Mut onks nekin jouluspesiaaleja? Ei oo jouluspesiaaleja. Mitkä värit sulla on näistä bruhuppareista? Mulla on punainen, tumma sininen ja tumma vihreä. Niin sulta puuttuu valkoinen ja musta. Kokeillaan nyt sitä knockbackia. Mä hyppään ja sä lyöt mua. Mä sanon sulle NYT nyt. Okay. NYT nyt. Oh my god, se näis pitkällä. Sä lyöt vähän myöhässä. Ota uusi. Näis kuinka kauas toi heittää mut. Joo. Suihkulähde. Mitä vitsiä? Okei, siinä on taas joku kyltti. Mitä siinä lukee? Suihkulähteessä on tunneli. Luukun lahja löytyy sieltä. Mä en jotenkin usko tota, mut tässä on joku tunneli. Ai siellä on tunneli. Oho, siis mitä? Ja mulla on tää kilpikonnan kypärä, niin mä en voi hukkua tänne. Niin sä et voi hukkua, mä voin. Me ei oo. Täällä on sika pitkä. Okei, mikä täällä on? Onks tää se lahja? Tervetuloa happihuoneeseen, jatka matkaa. Ouu, tää on ihan kuin joku vesiliukumäki. Vesipuisto. Mä menen sen edeltä. Tästä pitää mennä ylöspäin. Mä hukun, me ei oo. Mä hukun. Mä legit hukun tänne ihan jos... Mene! Nice. Ai täällä on se... Siis vähäks tää oli hieno. Mitä hittoa? Noni, avataan lahjus. 42 prismariinia. Kanavoija. Mitä nää on? Mä en itekään tiiä, mut mennä kattoo crafting table, niin voiks myös craftaa jotain jos... Voit sä antaa sen mulle? Vena, onks nää ne millä pystyy hengittää veden alta? Oh. Tossa oli TNT, näit sä? Joo, mä näin. No mä painan sitä. Nappikin! Juokse veke! Juokse! Oho, soimaisesti ei toiminut. Olisikohan se feilannut? Mutta täällä on vieläkin tätä TNT:tä. Ai on. Okei. Okay. No pitäisikö mä teen tästä napin.
Noin. Varo. Mä painan tuota. Juoksen. Mene! Pitäisikö meidän kokeilla tuota kanavoja? Halutaanko me käyttää se tähän meidän lähelle vai halutaanko me tehdä se jonnekin uuteen mestaan? Tähän lähelle. Okei. Tähän lähelle veteen. Tehdäänkö se tuohon meidän lähiveteen, tuohon mikä on tuo meidän poukamassa? Tuossa on prismariinit tänne. Joo, mä oon tulos. Vähäks aina tarvii tähän jotain sieniä. Sieniä? Mitä ne on nyt? Spongi, mitä ne on? Niin. Sitten kun mulla on vatanbugetti, niin mä en pääse täältä pois. Saanko mä hetkeksi lainata sun kilpikonnakypärää, kun mä rakennan sen? Mä haluun tehdä se jossain vaikka ohjeista. Ei, mutta kun sitä on aika vaikea. No mä teen nyt sit se. Laitan toi tohon. Anna sä mulle ne prismariinit. Droppasit sä ne jo. Mä tiputin ne jo. Ethä? Kun en tiputtanutkaan. Ne on tossa, Roni. No niin mä sain ne. Jes, meniköhän se? Ei hitto, onks sulla pikakseen? Ei. Koska eihän mä saanut sitä, muistat sä? Mä teen tästä itselleen nopeat työkalut. Mut mulla on joku helmivenään kuori, tarviikohan sitä tohon? Mä en usko, että tarvitsee. Kun se on tommonen simpukka. Noin, siinä on osa sitä, sitten vielä nää loput palikat tohon. Ou, se alkoi toimimaan! Noniin, mun ei tarvi enää huolehtia tosta, että mä oon veden alla. Noniin, toi. No niin, mikä ihmeen tää rakennelma? Tää on se rakennelma, olisitko osannut tehdä? Tätä mä tarkoitin sille, että voisit vaan antaa mulle, mutta... Oisin. Ai oisit. Kokeillaan, jos mä otan tää kilpikonnakypärä pois. Venäjä sekka. Joo, mulle tulee tämmönen efekti, kun mä otan sen. Niin. Tosi hei, turvallista. Kassu, se on valmis se konduitti. Joo, hienoa. Se on valmis. Täällä voi niinku legit uida nyt ihan mega syvällä, paitsi että mä en näe ylös täältä sitten. Mun pitää ottaa shaderit pois. Aika leija. Tää on aika hullu edistysaskel meille. Niin, mutta kun tässä on vielä niin paljon kalaa, kato nyt. Ja sit meillä on nää hullut kirveet ja miekat. Nimenomaan. Mä haluan joku päivä käydä katsoa, mitä täällä ihan syvällä on. Mulle ei riitä näkyvyys tänne. Mitä tää on? Okei, täällä on tämmönen valkoinen palikka tänne. Mulla on muuten vissiin vähän ääni mennyt, mä en tiedä, onko mä tulossa kipeäksi. Sääntö, älkää missään nimessä lyökö seiniä tai muuten. Älkää missään nimessä lyökö seiniä. Mitä? Tuosta pääs läpi. Tuu kattoo tänne. Mikä tää on? Tää nyt ihan sairaan hienolta tää paikka. Tää mitä? Oh my god, sä sait toteemin ja mä sain endersilmiä. Oh! Tää on kunnon paketti tonne, mikä toi on toi? Näitä endersilmiä kuuluu käyttää siihen, että löytää sen, mikä se on, sen endin. Ja sit nyt tarvii, että saa sen portaalin auki. Meidän pitäis kyllä jossain kohtaa käydä se hoitamassa, kun nyt meillä on nää välineet sinne. Rikotaan tää tästä, niin katsotaan, että säilyyks tää illuusio. Kato tätä huonetta nytte. Me ollaan tyhjyydessä. Mitä on tehty? Mitä? Mä lyhän seiniin mennään. Oota, älä, please, tää illuusio on hullu. Siis mitä ihmettä? Mitä se pois? Miten tää voidaan, mitä sä voit tehdä tämmösen vanilla Minecraftissa? Oho, mä pääsin pois. Oh. Okei, eli selkeästi tässä välissä on nyt item frameja. Aa, tuu kattoo. Sait sä kartan siitä? Joo. Okei, eli nää on niinku karttoja tosiaan. Tyhjiä karttoja. Miten sä voit tehdä tyhjän kartan? Tarvii varmaan aika paljon valkoista betonia. Mitähän tarvii betonia? Siis varmaan, että sä voit tehdä kartalle alueen, missä on vaan valkoista. Ei se oo tehnyt silleen. Se ei oo käyttänyt sitä karttaa vaan, Roni. Aa, okei. Se ei tuu sitä aluetta. Ilman suomaa täällä ihan eksyksissä. Mene tänne yksin, koska se oikeesti, täältä ei pääse pois. Tää se ei ole helposti. Tuu sisään jostain. Mä pääsin äskenkin sieltä yksin. Näet sä mun nimeä? Mulla mitä on, miten päin mä oon. Ah, siin sä oot, huh. Mistä täältä tultiin sisään? Täältä. Noni, sitten pyöri hetki ympäri. Sitten joo, mä pyörin. Tää on ihan helppoa. Venää. Mä oon täältä ihan kohti jo ulos. Okei, se varmaan auttaa sulla tää third person, niin se tietää miten päin ainakin on. Noni, vedä vivusta. Venää. Mä haluun tehdä ihan hauskaa juttu. Tää ei ollutkaan hauskaa. Oh my god. Ai äkki ylös. Joo, mä tuun kuolemaan. Eikö mun yläpuolelta? Mä vedän nyt. Yes. Oh. Ajattelit sä mennä tonne, kun se alkaa se räädys. Joo, mä sit mä nähään se. Noi, Roni, mä vedin. Noni. Roni. Tänne. Wow. Emme kyllä nähty sitä sen paremmin. Aikamoinen kaivos. Oh my god. Mikä toi on? Tää on chesti. Se on tämmönen aarearkku. Vitsi, okay. Tässä on paljon kultaa. Ai että. Ai tässä on kaikissa että. Kulmissa. Siitä hyvät maukkaat kullat. Tosin kulta on kyllä ihan arvoton nykyään. Jos sulla on joku fortuna pikäisessä. Niin, me voidaan tehdä sairaasti kultaporkkanoita, kun, jos no me joo, saadaan vaan paljon totta. Porkkanoita. Mitä siellä on? Oh. Mitä siellä on? Oi. Oh. Oh snap, äijä sai netheriitti noin housut. Sä sait kaksi tota noin niin... Timanttikuutioa. Mä teen mulle heti chestplate. Onko täällä vipuu missä? Oot sä vielä nähnyt? En oo kyllä nähnyt. Eiku on se tuolla. Mä pingasin se. Etä. Eiku pingasin se. Vähän niinku Fortis. Miten sä pystyt pingaamaan se? En mä pystykään. Hetkinen. Mikä on raaka kultakuutio? Kato mitä tossa tuli. Tää on kultaa myös.
Tää on blokki kultaa, mutta sitä ei ole sulatettu. Mä en sit tiennyt tämmösiä ole olemassa. Mistä vaiheessa mä edes hakkasin tämmöstä? Mä kyllä sit glowstonea. Mä vedän nyt tän vivusta. Roni? No niin, vedetty. Kannattaa varmaan vähän mennä taaimmas. Mä otin hittiä tänne asti. Arvaa, kuinka monta stackia mulla on raakaa kultaa. No kerro. Arvaa. 20. 12. Stackia. Haluutko tästä lisää? Oh, heana. Mulla on invi täynnä näitä. Tuo invi täynnä kultaa. Kelaa. Ron, me saadaan meidän tilailu, kun tehtyy kokonaan kultaseksi. Me saadaan. Me tarvitaan chesti nyt näille kullille. Mikä tuolla on? Tää on kaikista isoin varmaan tähän mennessä. Älä mene vielä luuttaa sitä. Tähän on mennyt paljon rautaa, kun täällä on näin paljon anvia. Oho, no niinpä näkyy. No. Tervetuloa Arrejahtiin. Jonnekin maan alle on piilotettu tämän päivän ja lahja. Ottakaa siis edestä lapio, että käykää töihin. Älkää kuitenkaan olko huolettomia, sillä hiekan alla lymyilee vaaroja. Alko pelottaa, jos me kuollaan tonne. Tässä on niinku raksi, on varmaan... ja tossa on luukku 18. Mä luulin, että tässä aluksi oli joku linna. Mut kannattaa mennä tota noin niin tälle portaita. Joo, kato, tuu kattoo. Roni. Oh, creepre. Oh, varo. Räjäyttää se. Venaa, mä teen tähän tämmösen, niin me päästään tuolta. Kato. Oh. Roni. Mä just menettiin kuolin. Jep, okei. Tää on aika hieno. Vähäks näissä on hajoamaton kolmonen, okei. Hei, nää creeperit oikeesti meidän avuks vaan. Mut täällä on kahdessa, tuolla on toinenkin. Tonne jäi tonne taakse. Okei, toi oli hyvä. Mä oon ihan pihalla, että mihin suuntaan tästä pitäis mennä. Ajattelee, että me saatiin tästä myös hajoamaton kolme lapio. Se on molemmat totta. Sai kaksi. Täällä on taas uusi creeper. Sä oot siellä. Missä hitsissä se on? Eli tossa on creeperi, venaa. Älä anna se kuolla. Ei se kuolla ton hiekkan sisään. Se ei voi räjähtää. Oi. Miksi se nimi on hiekkamato? Oh! Äijä oli kyllä hiekkamato. Miksi sitä oo täällä missään? Mitä se ei ookaan täällä missään? Mä en legit tiedä. Okei, me ollaan kyllä aika pieni alue vasta käyty läpi. Sen on pakko olla jossain täällä. Mä lähden kaivaa. Tee tästä vaan reikiä alaspäin. Mä kokeilin sitä torchistrategiaa. Tää on paljon nopeampaa näin. Miksi mä tämän tätä aikaisemmin? Hei, mä löysin! Ai, sä löysit sen? Mä löysin pikkivillaa. Tuu tänne. Oh, niinpä onkin. Vierestä. Robbe, lumottu kultaa. Sä sait neteriittikypärän. Eihän tää mitään tää mun. Se oli lumottu. Ai, se sun neteriittikypärä. Ja se sun oma omena. Mut ei se silti oo mikään. Toi sun on ihan crazy. Roni. No? Kun mä olin tossa ekakas chestillä, niin mä vaihoin sen tohon. Ethän. Joo. Se oli mulle se omena. No braa, saisis mä sen armorin. Mä tajusin, että mä heti menettäisin ton omena, kun mä söisin sen. Älä syö sitä. Mä aina syön ne vahingossa. No saisin mä sen armorin, jos se kerran kuuluu mulle. Mulla ei vielä mitään netheriittiä. Mä veikkaan, kun sä sait eilen netheriittihousut, niin toi netheriittikypärä kuuluu olla mulle. Oliko se mukaan eilen? Joo, oli. Mun mielestä oli jossain toisessa no, jaksossa. Haluisit antaa sen mulle? Sulla on jo netheriittihousut, ne on paljon arvokkaammat. Me saadaan varmaan räppi huomenna, jos sä kähvelät mun lahjat. Mut kun mulla on näissä housuissa vaan räjähdyssuojaus kakkonen, ja tässä olisi vesimieltymys, räjähdyssuojaus kolmonen ja piirikäs kakkonen. No, niin. Mun omissa on paljon huonommat. Roni, tiedätkö minkä sä saisit, jos mun ei tarvis antaa tätä? No. Ton. En mä halua sitä. Sä haluut anyway ton. Niin haluun. Niin. Mä voisin ottaa sen netheriittiin, kun sä haluut sen kilpikoneutun. Ei vaan, mä haluun tän netheriittiin. Okei, no muista netheriittihousut, niin se on tasapuolista. Hyi, en! Oh! Nice. Kiitos. Tässä on sulle sun kultaamena. Mä söit sen. Enhän, se on sun naama edes. Kuten näette, niin täällä on kaksi luukkua tänään näkyvillä. Se johtuu siitä, että mä oon Japanissa ja meillä ei yksinkertaisesti ole aikaa kuvata huomista luukkua. Mutta eikö mennä tutkii, mitä täältä luukku 19 löytyy? Onks tää parkouri? Tässä on vippu, mä vedän tästä vivusta. Voit vedää, se on se räjäytys. Ei Roni, mä haluun mennä ekana. Okei, no mä tipuin anyway. No niin, nyt varovasti. Sä et saa feilata. Ei, tyyppi käyttää vettä. Kyllä mä oon niin huono parkouri. Mä näytän sulle. Kato. Noin, ja sieltä nousee Kasper. Ja sitten lähdetään liikkeelle. Ei. Mä laitan tästä veden pallon. Joo, laita vesi. Nyt mä laitan se ehkä tosta, et sä et tuu mun päälle. Mut Roni, kato nää seuraavat parkourit. Tuossa on tommosia pieniä tikkoja, mitä... Mitä siellä on? Kato, se muuttuu tää parkouri, kato. Älä ota vettä pois, jätä vesi, koska mulla ei oo vettä, niin sit me halutaan vesi tähän. Ei, mä voin aina laittaa sinne, mut... Ei, mut jos sä tiput, niin sä et pääse itse takas, koska mulla ei oo vettä. Mä voin vaan laittaa sieltä alhaalta veden. No mut jos me tiputaan tuo pidemmälle, niin ei oo mitään järkeä, mut aivan sama. Niin mä sanoin,
nyt kun sulla ei ollut vettä täällä ylhäällä, saisit tota... Miten, niin mä olisin voinut kiivetä blokeilla ja loput laittaa veden. No joo, siis no joo. Kato, miten tää on mahdollista? Kato, mä pääsin tähän tikun päälle. Ja sä pääsit. Oh. Tää on no, ihan niin, mega vaikee. Tää on niinku se ainoa aikaisempikin parkouri. Tää on paljon vaikeempi ne. Aikaisemmassa oli lyhtyä, joiden päällä oli lasia. Mä pääsin näitä yksitellen. En! Onnes meillä toi vesi tossa tulee leveästi. Mä oon tossa kuoltu jo monta kertaa. Mä tipuin tommosien piikkien päälle tossa. Oikeesti? Otitko paljon damagea? Joo, mä oon 2,5 HP. Kato, mä pääsen näitä yksitellen. Mä tipuin taas. Ei hitsi. Tää on ihan mega vaikee. Mun on pakko huijata. Sitten vielä toinen. Yes, mä pääsin. Mä oon täällä viimeisellä tikulla jo. Hei, et mene sieltä sivun kautta. Kyllä pitää tulla tää loppuun. Oh snap, täältä tulee jäätä vastaan. Ouch. Okei, ehkä. Ei. Mä en tee huomannut tossa tuossa piikit. Mä aloin hyppiä sen piikin päällä. Toi oli huono juttu. Oho, mäkin aloin hyppiä. Älä avaa vielä. Oli skämmi. Älä avaa vielä. Ei, se oli skämmi. Miten se oli skämmi? Teillä ei oo chestiä. Ei kun oli. Ei mä kuolin. Noniin. Oh my Kassu. God. Neteritti rintapanssari. Mitä tää on, on tää ristiaallokko? Mitä se tarkoittaa? Ei tulee mitään hajua. Takaisin se. En mä pystyis heittää tätä. Hittoa. Hei, kokeile itse. Sulla on hullut neteritti armorit nytte. Näytä mulle, kun sä heität se. Kato. Niinpä. Ei sä pystyis heittää. What? Vähän bugina. Mut mitä tarkoittaa ristiaallokko? Haluatko vaihtaa? Mä voin kyllä vaihtaa tuohon rintapanssariin. Ei todellakaan. Mut siis hä? Haluatko heittää sen mulle? Miten tää toimii? Hei, älä! Melkein tapoit nyt just. Siis miten tää heitetään? Paljon toi teki lämää. Aika paljon. Mut haluatko heittää sen mulle? Okei, mut kokeile. Yrität, pystytkö heittää sen? Pystytkö heittää vedet täältä alas? Oliks toi sun hyvä? Koska mä oon vähän ainakin mieltä, että tää mun nyt ei ollut mikään paras. Miten? Niin tuohon on ihan paras. Tuo on parempi. No haluatko vaihtaa? Ennä. En mä osaa heittää tätä. Vaikka kokeilla liittyykö sitä jotenkin veteen? Ristiaan. Vedessä mä pystyn mukaan heittää tätä. Hä? Tuu, sun on pakko näyttää. Siis tää toimis niin hyvin on? Sun kilpi. Mä menin tänne veteen tänne vuoden taakse. Kerro niin, miten se toimis hyvin minkäkaan? Sun kilpikonna jutunkaan, koska sä pystyt hengittämään veden alla. Tuu kattoo. Täällä pystyy matkustaa veden alla. Mitä? Ai onko se niinku teleportta? Lataa, yritä heittää se tuo veden alla. Kato miten kovaa mä menen, näet sä mut? Oho, se silleen pyörii. Kato mua. Mitä? Ja toi tekee varmaan aika paljon lämää, kun sä tuut sille mua päin. Näet sä tuon mun animaatio? Joo, se tulee pyörii. Haluatko testata? Joo. Oh, snap, sä lähit kovaa. Ei toimi tää hengitysjuttu tää Atraimenkaan. Siis se hengitysjuttu ei oo loputon. Minne sä heitit se? Tuonne veteen. Ei oo täällä, no niin. Haluut sä vaihtaa? Voin itse vaihtaa. En halua. Sä haluaisit vaan testata. Sitten vaan vivusta vetoa NYT. Pois. Miksei mitään ääntä kuulunut? Eikö se toiminut? Se ei vissi oikeesti toiminut. Tää on tämmönen joku ihan sikakorkea värikäs rakennelma. Onkohan sillä joku syy? Oho, mikäs toi oli? Hei, miksi jossain räjä? Todella hyvä kysymys. Mitäs täällä on? Okei. Lahjat löytyvät dropperin pohjalta. Aloittakaa lasin päältä. Kamat plus spawn pointti. Pohjalla on 3 vettä, joihin pitää laskeutua onnea matkaan. Okei, siis tää on tämmönen dropper minigame. Sä oot varmaan joskus pelannut niitä. Tänne pitää laittaa kamat. Joo, on pelannut vaan näin, tosi hyvä. Muista ottaa armoria. Aha, hyvä kun sanoit. Venää, mitä tuolla vielä lukee? Jos oot pro, voit yrittää MLG:tä, mutta vain pohjalle asti. On sul vettä? On, mulla on sitä hetkellä. Missäs tuolla on vettä alhaalla? Okei, tuolla reunalla on ainakin yksi. Tuolla, ja joo. Sitten... No mä kokeilen nyt heti sitten. Hop! Ja suoraan ykkösellä, mitä ihmettä. Ei ole kovin vaikea kyllä. Ait sä MLG:tä? No ei dropperit on normaalisti noin helppoa. Joo, pelannut vaan näin, se hyvä. Sano ei joka just kuolee vaan siihen. Ei, kun en mä yrittänyt siihen veteen. Niin sä yritit MLG:tä. Noni. Ja sieltä. Kassu, sä sait jotain käytettyä. Ainoa vissiin käyttänyt näitä. Mä sain kultasen omenan, lumotun. Sä sait vissiin viimeisenä. Mut sä antoi sen vesiämpärin. Niin tässä. Oliko silloin joku lumous? Joo, kanavointi. Tiedätkö mistä tekee? Jos on myrsky ja sä ammut tän, niin sit tulee salama. Eli jos sä teet tän creeperin, niin sit tulee sieltä creeper. Oho, tähän on ihan crazy. Mut me tarvitaan meidän kamat takas. Ootsä mennä sut hakee niitä? Nyt ollaan muuten luukussa 20. Tää on tämmönen niinku kakkosella alkava luukku. Mä melkein kipuin tonne. Joo, se ei olisi ollut kovin kiva. Aika hyvä. Tää oli aika hieno luukku. Tän tekemisen on varmaan mennyt ikuisuus. Mä käyn kyllä laittaa chestiin nää mun pehkeet, että mä menetän näitä. Hei, vielä on muutama päivä aikaa ostaa vuoden harvinaisin vihreä bruhuppari. Se on mennyt vain joulukuun ajan, eikä koska... Se on...
Kattokaa, kuin hyvin tää tummanvihreä matchaa esimerkiksi mustien farkkujen kanssa. Siis ihan loistava. Homma itsellesi hikipaita.fi nettisivuilta oma, ennen kuin joulukuu loppuu. Okei, mikäs tää on? Tää on joku tämmönen raketti tänään. Mä veikkaan, että sä et halua, että mä vedän sitä vipua. Joo, älä vedä. Mä oon taas se vois olla vähän huono idea. Ja täällä on heti se luukku. Se oli oranssin värinen tommonen lahjapaketti. Ja Kassu sai... Mikä tää on? Oh, ja mä sain netherittipanssari, niin kuin sä sait viime kerralla. Hullu, mut mikä toi sun on? Mä voin näyttää. Ai sä tiedät, mikä se on? Joo, kato, kun sen pystyy ladata raketteihin, jos on toisessa kädessä rakettia. Mutta tää on lumottu. Venää, mikä lumous tässä on? Pikkulakkaus kolmonen ja moniammunta. Eli paljon tää ampuu, saa mä kokeilla. Joo, saat. Hei Roni, oo siinä. Ammus nyt joo, mä pelottaa. Jos on toisessa kädessä näitä, niin se sen lataa. Niin... Vitsi, mä säikähin ihan siis fyysisesti. Otin lämää. Venä, palukaa toi tekee lämää. Mä otan mun armorit pois. Mulla onkin toi räjähdyssuojaus 4. Kokeile nyt. Mulla ei oo armoreita nyt. Oh! Se veti, mulla lähti niinku kaikki melkein. Mulla jäi 3 HP. Älä ammu uudelleen. Joo. Toi on hullu. Hieno jutun sait kyllä kieltämättä. Mäkin on kyllä tyytyväinen näihin mun juttuihin. Mä haluun kyllä seuraavaksi paremman kypärän tai paremmat saappaat. Koska kato. No toi sun kypärähän on hyvä. No saappaat. Mä vedin. Vai vedit? Hii. Se ei ollut kauhean iso räjähdys. Kato millainen kraateri tähän on tullut ajan myötä. Kato, toi esittää tommoista rakettia toi. Niin, mähän sanoin koko ajan, nyt kun sä vasta hyppäsit. Mikä sä luulit, että se on? Mä luulin, että se on majakka. No se kyllä vähän näyttää siltäkin. Tämä mun itteäs, kato, ota se damagea. Oh. Mä oon 1 HP. 1 HP, legit. Oh, mä meinasin syödä mun lumoton. Huomaatko, kuin tehokas se on? Roni, no. Mä huomasin muuten just, että tänne on lentänyt vissiin vähän teidän teetä. Oh, meidän talo on mennyt rikki. Meidän pitää korjata toi. Se on ottanut hittiä meidän tuhoista. Se jotenkin käy sääliksi, tiiäksä? Täällä on luukku 22 ja se esittää näköjään kurpitsaa. Onko se tehty laavasta? Miten me päästään tonne sisään? Ja sika hyvä kysymys. Onko siellä joku luukku? Ei. Ehkä meidän pitää käyttää meidän... En saata tullut kultaa omena tähän, ei, kun niistä saa. En mä halua käyttää niitä tähän. Eikö tänne pääse mitään muuta kautta? No keksi tänne, jos on jotain kylttiä tai jotain. Menoa, mä keksin. Roni, tuu tänne. Mitä, onko siellä ylhäällä joku reitti? Ei, vaan kato. Oo, oh, taktinen. Ootas sen sisällä jotenkin? Okei, täällä on sininen lahjapaketti sisällä. Kassu, tauntamalli. Mikä toi mun? Sä otit mun. Mitä sä otit? On. Et ottanut, ei ollut toi. Oli. Et ottanut, mä katon videolta. Mä katon videolta. Toi. Laita se takas. Siin oli se. No mä otan sit ton. Siin oli se, sä voit kattoo sen. No mut miksi sä otit anyway mun jutun? Kato nyt, siin no, oli. No niin sä otit mun jutun, käy kattoo. Okei, mä katon. Mulla ei ollut tommoset kulunutta kilpikonäyttöä. Kulunut. Mä tsiikaan. Katso, toi ei ole kulunut. Okei, okay, no sitten. Sä vaihoit sen. Tauntamalli, mikä se on? Täällä pystyy päivittää omaa kamaa niin eteriitiksi. No eihän meillä ole tarvetta näistä tulla. Vai haluatko vaihtaa sun kengät eteriitiksi? Mikä tää on? Päivitä varusteita. Mitä? Mä olen ikinä nähnyt tämmöset blokkiä edes. Ei, mutta kun se vaatii myös eteriittiharkon. Oh. Vai vaatiinko se rautaharkon tuohon? Mä oon aivan ruska, kun ei mulla ole eteriittiharkkoa. No, mä olisin voinut ottaa se, jos sä haluaisin kilpikonäytön. Mutta mä kyllä menen täällä kilpikonäytön. Hengitys 3 ja vesimieltymistä. Tiedätkö, mistä tarkoittaa? Pystyy hengittämään ihan hullu hyvin veden alla. Kiva, mä sain kuin ihan ruska. No, mutta mä olisin voinut vaihtaa sen siinä kohtaa vielä, mutta sä haluaisit sen backiin. Oh, mä en ota ikinä kuplia. Otetaan, kumpi pystyy olla pidempään veden alla. Tuu tänne. Ei, mutta se pysyy loputtomasti, Roni. Ei pysyy? Mutta kun mä en pysty päivittämään. Ensin, että ei voi päivittää tällä tavalla. Joo, sä tarvit netheriitin, että se toimii. Oh my god. No, musta on hyvä. No kun ei ole, kun me ei saada semmoista. Miksi rageet? No kun tää oli ihan turhaa. No haluatko vaihtaa? Jos mulla olisi netheriitti, niin en vaihtaisi. Miten sä voit tietää, tuleeko sun netheriittiin tulevaisuudessa? Sano ainulle, että antaa mulle, että tulee nyt tänne maailmaan ja antaa mulle netheriittiarvoja silloin. Mä kyllä sanon. Oli aivan ruskaa. Sä saat ilmasta kamaa, Kassu, ei sun pidä valittaa. Mun mä oon tyytyväinen ainakin, mä voisin ottaa kumman tahansa noista, koska mä oon varmaan kaivan... Mitään! Hei, mä käyn heittää tätä tuonne laavaan, niin se katoo. Okei, selvä. Sinne meni. Aattele, Kassu, huomenna jouluaatto, mitä hittoa? Niin, aivan sairaus. Hullua. Tää on hieno. Okei, kaksi kolme. Oh, mitä? Sulla ampuu joku. Mikä tää juttu on? Ei täällä ole mitään hienoa. Siis onks tää vaan pimeä huone? Ei, kato, tää on tämmösiä kynttilöitä ilmassa. Oho, mitä siellä on? Wow, nyt mä sain netheriittiharkon. Netheriitti rintapanssari. Mut venaa, mullahan oli tää jo. Eikös mä saanut 21 luukosta jo netheriitti rintapanssari? Joo, oh, kyllä sä sait. Mut Roni, nyt kun mulla on netheriittiharkko ja tää tauntamalli, niin mä saan tehtyä itelleni nyt
netheriittihaku. Oho, siis mitä sä sait äsken siis? Venää, mä heitän tän sulle. Oh, sait netheriä! Ei siis netheriä. Piti sanoa netheriittiä. Yeah. Nyt sä voit tehdä mitä vaan itsellesi. Mitä sä ajattelit tehdä? Mä teen ehkä pikaksen. Aika kova. Vai pitäisikö me venata huomiseen ja katsoa mitä sä tulee ja sit vasta täyttää toi? Mä haluun tehdä tän netheriitti pikaksen, kun se on niin hyvä. Okei, sä oot kuullut tämmönen kilinä. Wow. Näytä. Oh my god, nice. Mut venaa, mitä mä nyt teen toisella netheriittipanssarilla? Siis okei, toi netheriittirintapanssarihan on tosi hyvä. Niinku kun miettii, että jos mä kuolen jossain kohtaa ja menetään sen, niin nyt mulla on toinen. Mut mä oon vähän lähes varma, että ainulla kävi tässä nyt joku virhe, koska mulla oli jo tommonen. Olisikohan se muistanut väärin ja antanut toisen tommosen? Mistä hitosti sillä on näin paljon netheriittiä? Mä en vieläkään voi käsittää. Toki mut kun yksihän vaatii vaan yhden tommosen. Venaa, missä meidän chestit on? Sulla on täällä, Roni. Täällä on sun. Ohu, mä en jo säikähtää. Mä laitan se tonne. Ei maahan midistä. Nopee täyttää ilman enchantauksia. Oho, ajattelin tota enchantattu edes vielä. Ai niin, Kassu, hei. Tuolla ylhäällähän näkyy huominen luukku jo. Mä en malta odottaa, että mitä sieltä tulee. Kumpa sieltä tulis jotain expaa tai jotain ihan sairaasti, kun expa pulloi vai? Mutta me menetetään expa tänne, jos me kuollaan, niin se on vähän huono. Kato, minkä kokoinen lahja tuo vuorella on. Vähän sairaan iso. Siis ihan tolkuton. Aino kertoi mulle, että siinä meni vuorokaus rakentaa toi. Täällä on tämmöset ovet. Okei, niissä on meidän nimet. Robbe ja Kassu. Venä, älä mene vielä. No on niinku eri paikat. Kato sun. Siinä on seinä välissä ja mulla. Oho, mutta älä mene vielä. Tässä on jotain kylttejä. Tervetuloa luukkoon 24. Ennen kuin jatkatte sisälle, lukekaa nämä säännöt. 1. Sisällä ei saa rikkoa palikoita. 2. Menkää omista ovista sisään ja lukekaa ohjeet huolella. 3. Pitäkää hauskaa. Mitä täältä on tulossa vastaan? Tää lukee, tervetuloa Obsidianin labyrinttiin. Sinun roolisi on labyrintin ratkaisija. Roni antaa yläkerrasta ohjeita, jotka auttavat. Jätä tavarasi taakse, jotta et menetä niitä ja ota spawni. Jos mä ymmärsin oikein, niin sun pitää ohjeistaa mua, kun mä meen tuolla. Niin sun pitää ohjeistaa siellä ylhäällä. Mulla lukee täällä, että tervetuloa Obsidianin labyrinttiin. Sinun roolisi on opastaa Kassu labyrintin läpi katsomaan reittiä ylhäältä käsin. Maassa olevat valot merkitsevät arkkujen paikat, jossa on ratkaisua avustavia tavaroita. Onnea matkaan. Okei. Aloitetaan. Mene vaan sinne labyrinttiin. Mä näen sut täältä yläkautta. Moi. Moi. Ohjeista. Minä suuntaan pitää tehdä? Venää, eihän mulla muuten mitään hajua. Ei ainakaan tänne, mihin mä menin nytte. Mene tähän, sinne just mihin sä menet nytte. Ja sitten sun pitää tästä mennä. Mene siitä joo, tänne. Tuu tänne mun luokse. Sinne vaan, sitten seuraa mua. Jos sä näet chestejä, niin mitä sit? Venää, oota, mä käyn katsoa mitä täällä on, kun toi on sulle hidasta. Ei, tuolla on joku kyltti. Etsi jotain, millä pääset tästä. Jossain chestissä on vettä tai luukkuja. Mikä siellä on? Onko siellä joku juttu, millä sä voisit päästä siellä? En mun löytää jostain joku chesti tai mistä, missä voi olla jotain, millä pääsee. Hei, tuolla on chesti, Roni! Ai on, siellä on chesti vai? Okei, mitä sieltä löytyy? Luukku, eli mä pääsen sillä menee sitä matalaa paikkaa. No niin. Ja sit sä varmaan laitat sen vaan siihen maahan. Ouu, vähän taktinen. Pääsin tästä läpi. Mene tästä. Hetkonen. Mä käyn kattomassa. Koska mä näen täältä vaan tälleen niinku laseja. Missä sä oot? Siellä. Tänne vaan. Hän ois ollut missään mitään chestiä missään. Ei, mä yritin kattoo. Sitten tuut sieltä. mä oon ihan pihalla itekin. Venas nyt. Oota, mä katon mitä tää. Ei ainakaan tänne. Tänne näin. Ei ainakaan tonne, joten tänne päin. Sitten tuut tänne päin. Sitten tänne. Jes. Ai, se oli chesti. Mä luulin, että mä huijasin sua. Sielunopeus. Eli täällä pääsee nopeammin tän sieluhiekan. Sä oot joku kengät. Tää menee ihan sairaan nopee sieluhiekan päällä. Tää menee just nopeammin kuin normaalisti. Mitä sä juokset? Mä muuten äsken vaan kävelin. Niin. Oh my god, sä oot ihan sikanopee. Tänne näin. Eiku aah, toi oli umpikuja. Tulee tulemassa. Sitten etsi jotain, millä kaivaat tästä. Eli me pitää löytää joku chesti nytte. Missä hitsissä se ois? Aah, täällä. Täällä on chesti, täällä. Mä olin just menossa tänne. Mä löysin kivihakun. No niin, hyvä. Ei tänne. Tänne näin. Ei tännekään. Me ollaan ihan eksyksissä. Onko sieltä vaikea löytää pois? Ajattelin, jos täällä olisi sieltä lasia, niin löytäisit sä ulos täältä. No mä jossain vaiheessa. Ei sinne. Mut siinähän sanottiin, että ei saa rikkoa. Mä veikkaan, että nää on tämmösiä juttuja, missä saa rikkoa. Että se olisi mitään järkeä, että siinä lukee noin. Mut se oli ihan totta. Siinä sanottiin toisin. Sitten, mitäs täällä olisi seuraavana? Olisiko kumpi suunta? Ei ainakaan se. Ei kun venaa. Ei kun niin tuonne keskelle mehän pyritään. Mä katson, että päätyykö tää mihinkään. Ei tää ei vie mihinkään. Mitäs tää toinen reitti? Nyt mä ymmärrän. Ei kun venaa. Kumpi näistä kahdesta? Tässä oli niinku kaksi polkua taas. Okei, kumpikin vie. Tuu vaan. Ei, tänne, mut tässä oli umpikuja. Tuu tänne. Sä oot niin nopee. Ei kun venaa, olis tää umpikuja? Ei. Mihin toi vie? Mä en näe mitä tuo, mihin toi vie. Ei, täällä on lahja. Ai, siellä on se lahja. Oh! TNT. Lähe pois. Aha. Se vapautti sen pääsyn mulle. Mä luulen, koko paikka räjähtää. Hyvä, että mä lähdin kuitenkin. Mäkin pelkäsin, että toi käy jotain. Mä näin Oh my god. Mitä? Venä, Kassu. Sä sait etheriittikypärä. Eikö sulla ollut jo semmonen? Ei. Okei, no hyvä. Tää on ta malli.
Yes. Mikä on hiljaisuuden haarniska koristeet? Mulla ei mitään hajua, mitä nämä jutut on. No sä voit koristella sun haarniskan. Koristella? Joo. Mä sain netheritti miekan. Terävyys 4, jousi, loputtomuus, voima ja liekki. Crazy, nyt tarvitaan nää nuolia. Saan mä yhden kerran ampua sua tällä. Okei. Ou, sä sytyit palaa. Vedä kultaporkkana, vedä kultaporkkana. No niin, mä kuolin melkein. Hei, okei, sulla on se räjähdys, Bovi. Ei, mut kun se Bovi on, se ei oo pelkästään räjähdyksen, se on normaali. Sä puhuit tripla nuoret. Mut toi on mun mielestä parempi. No niin, mä oon eksyksissä. Mäkin, mä oon todellakin eksyksissä. Miten me päästään tää tulos? 2000 years later. Mä en katso, onks täällä tän lahjan päällä jotain, mä en tänne. Niin, aika hyvä idea. Runia! Tuu. Mä siis yrittänyt sua lyödä. Mä yritin mennä tuolla atrailla ylöspäin. Joo, ei täällä näitä mitään oleva. Aika magea oli tää joulukalenterikokonaisuus. Valtavan iso kiitos Aino Hyökylle, kun mahdollistetään ja rakensi meille näitä esineitä ja käytti tähän ihan sikana aikaa. Käykää tilaa Aino kanava, vai mitä Kassu? Joo. Nyt se jäi siihen. Sun pitää tulla hakea se. Jäiks mun atrailla? Joo, jäi. Vitsi, arvaa kuin vähän mulla HP. No. Vahingos mun lumotun kultaomenan. Söitkö? Joo, mun piti syödä normaali kultaomena. No niin. Se oli kyllä ihan totta, mitä sä sanoit, että sä syöt niitä vahingossa. Pitäisikö meidän niin sanotusti paketoida tää joulukalenteri tähän? Joo. Yeah. Kiitos valtavasti, kun katsoit tätä joulukalenteria meidän kanssa. Ja muista hommaa spesiaali vihreä bruhuppari, joka on vaan joulukoajan myynnissä, sitä vielä se tehnyt. Mikä oli muuten sun lempiluukku? Ehkä tää 24. Mulla oli ehkä se Suomi-luukku, se 6, mutta se oli se arvoinen, kun se oli itsenäisyyspäivä. Wow, kato! Mä olisin tiennyt, että tämmösiä juttuja voi tehdä minessä. Kato tätä kultasta. Oh my god! Wow, kato mun. Venä, sulla olisi kyllä sopinut tähän kultainen, kun sulla on keltainen skini. Sä näytät joltain robotti, semmoiselta Megatronilta. Mitä sä just sanoit? Aika hieno setti. Tilaluku näyttää 225 000. Oikeesti niitä on 227 000, joten käydään päivittämässä luku. Mulla ei muuten vieläkään hakkua, voi hemskattiin. 227 000 tilaajaa. Muista tää kanavan tilaukseen, se olisi mun ainoa joululahja toive. Ei mulla muuta. Kassu haluaa sanoa viikat sanat. Moikka!